Nyt se keskitys pitäisi vain saada maalille. No sinne se tulee taka-alueelle. Nyström ja pallo pilkulle, kyllä. Valinta laittaa, vaikka siellä on monta romanialaista boksissa, niin katsoa mitä tapahtuu ja sit voi käydä näin. Tuo hidastuksen perusteella erinomainen tuomio nyt. Söreitä tulee lupa. Summanen ottaa ihan rauhassa. Summanen laukoo varmasti alakulmaan. Se saravistaa oikein, mutta ei yletä millään. Ja Suomi johtaa 1-0. Käsit, joka pystyy itsekin luomaan paikkoja tai itse tekee jotain, jos on hankalampi peli ja ei pysty Suomi niin pitkiin hyökkäyksiin. Mutta Evelina Summanen on yksi niitä pelaajia, joka pystyy itsekin keskikentältä taikoon ja vetää vähän kauempaa.